Joona ei varmaan tajua, mutta hänessä on tosi paljon mahtavia juttuja. Olen iloinen, että kutsuin hänet tanssin kanssani. Hetki, kysyit Joonaa pariksesi? Minä en pyytä sinua mukaan. Olet ainoa, joka pitää ponihistoriasta yhtä paljon kuin minä. Me olisimme voineet oppia niin paljon yhdessä. Mitä tapahtuu? Hetkinen, kysytkö Sunburya pariksesi? Minä aioin kysyä sua mukaan. Eikö meidän salaiset teikistit meinanneet mitään sinulle? Kerroin sulle itsestäni asioita, joita en ole kertonut yhdellekään muulle otukselle. Hänen sydänsärkynsä maistuu niin kitkerältä. Häh? Aiot kysyä osellusta? Mä aion kysyä sua. Mitä tapahtuu meidän kolempis kolee jutulle? Me oltiin kuin paita ja peppu. Luulin, että se meinasi jotakin. Jätkä, milloin sä olet romanssista piitannut? Haluat mennä tanssiin Smolderin kanssa? Mutta minä halusin pyytää sinua mukaan. Autoit minua voittamaan myrskykuninkaan pelkoni ja näytit niin paljon uskomattomia juttuja maan päällä. Olisimme voineet lentää auringonlaskuun yhdessä. Senkö takia kuolla molemmat lintuja? Kaikki Joonan kaverit tykkää toisistaan. Joona ei ymmärrä. Totut siihen kyllä.